Tässäpä verkko menee. Elikkä tämä on pystyy panemaan kahden korkuisen moottori, eli matalatrikisen tai korkeatrikisen. Sitä sivuikkuna aukuja ja katolla on sitä avattavat pari luukkua ja ovi, eli täällä on hyvä mennä verkolle vähän huonommalle kelille. Tehty tänne Perämeren rannikolle ja Nikkalassa tehty vene ja 3 vuotta sitten kunnostettu. Semmoista viimeksi käytetty vetouistelussa.